Moikka! Hello! Tämä video tehty kaupallisessa yhteistyössä Burger Kingin kanssa ja meidät haastettiin syömään 24 tuntia Burger King safkoja ja se ihan sopii meille. Vallan mainiosti. Me haluttiin myös ilahduttaa 4 teistä Burger Kingin lahjakorteilla. Osallistu niin, että kommentoit tonne alle mukana, niin sä voit voittaa BK-aterian itsellesi. Otetaan päivä sillä, että me tilataan meille hirveän aikansa aamulla safkoja. Mulla on tämmöset oikein mukavat vaatteet päällä, niin venyy ja paukkuu kyllä. Pyrjä huusi äsken jesku valtkuski kävi. No. Tätä on odotettu kun kuuta nousevaa! Ai. Mikäs sieltä sujahti jo suuhun? Mozzarella-tikku. Eli me tosissaan tilattiin kummatkin kanahampurilaiset. Sirratsakana. Joo, ja hampurilaisateriat. Hetkinen, missä se appelsiinimehu on? Niin ihan super kiva, että mozzarella-tikkuja saa tuolta. Jep, ne on parhaita. Ei ole kyllä pitkään aikaa tullut kuvattua tämmöisiä syömisvideoita. Ei niin, siis me kuvattiin näitä ennen ihan sikana. Mm. Ja arvotkaa mitä, me ei olla ennen näitä kesäjaksoja kuvattu 1,5 vuoteen sun kanavalle videolta. Onko mulla ollut bannit sinne vai mistä tämmöinen johtuu? Muija sai 24 joulukalenterivideon jälkeen tarpeekseen bannas mut kanavalta. Mitä nää on? Sipulirenkaita. Nom! Sähän itse tilasit ne. Aa, mä en muistanut. Mä oon nälissäni tilannut kaiken, mitä mä oon nähnyt. Kattakaa, kun hyvän näköinen tässä sriracha-kana on. Ja mä otin ne vielä tuplajuustolla. Yllätys. Onks hyvää? On. Mä en oo ikinä maistanut tätä. Onkohan tää joku uutuus? Nom! Toi sriracha sopii tosi hyvin tonne väliin. Kyllä ollaan niinku parhaan äärellä jälleen. Ihan 5/5. On super hyvä. Ja ranskalaiset on tosi hyvin, kun ne on näin paksuja. On kyllä paksut aina parempia. Siis ranskalaiset. Joo! Mitäs noita? Onks täynnä? Ihan täynnä. Nyt me lähdetään kaupungille. Outfit checki. Outfit checki. Let's go. Kyllä, ei ole kyllä ihan hirveän kesäiset vaatteet, mutta ainakin on lippalakki. Ja hei, ketkä muistaa, mistä tää lippis on tullut? Eikö mä saanut... lompakosta tietenkin, minähän se sulle on ostanut, niin? Eikö mä saanut tän pari vuotta sitten sulta lahjaksi? Sait tän Niin, nyt sä sait... Muja on saanut muuten kalliita lahjoja multa. Ja silloin ensi viikolla synttärit tulossa, niin piti muistuttaa vai? Mitä se sun poikaystävä sanoi? Niin mun poikaystävä oli, että kun me tultiin Turkista lentokentältä, niin se oli vaan, että pitäisikö ostaa Patricialle joku pullo tosta? Mä sanoin, että voi poika kulta, että meillä on vähän eri budjetin lahjat Patrician kanssa. Seuraavaksi lähdetään keskustan suuntaan ostamaan vähän jalkkaria. Smash! Ja tota niin... Tekee ihan sikana just jätskii mieli aina näin kesäisin ja voisi ostaa kai jotain limpparia tai vettä. Olemme saapuneet maagiseen Burger Kingiin. Täältä saa kaikkea ihanaa. No niin mennään nyt. Mä just muuten viime viikolla maistoin eka kertaa tätä plant-based whopperia, eli vegaani whopperia. Toi on ihan super hyvä. Siis toi oli niin hyvä oikeesti. Se maistuu ihan semmoselta ihanalta grillipihviltä, mutta ei ole liha. Mä voisin ottaa tän. Näyttää ihan sika hyvältä. Oreo strawberry shakekin on. Haluatko sä sen vaikka, kun sä katsoo jotain muuta? Jälkiruot, pirtelö. Mä oon kanssa tosi hyvä. Joo, otetaan se. Siis mä kestän meitä tilausnumero 54. Verja ei näe tuonne asti, niin se zoomaa kännykällä noin numerot. Se päivystelee. Siellä se on nyt tota, niin hyvää vauhtia tulossa, mutta ei ihan vielä mahassa. Onko viis? Kuulostiko siltä, että se tuli? Otin tällaisen ihanan jäätelöjälkkärin. Ja Patu otti lateen, veden ja sitten Oreo. Shakein. Shakey. Ihanaa, siis tää on mun kesän eka tällainen puistopiknik. Selvinpäin. Seuraavaksi lähdetään pyörimään kaupoille. Pitäis löytää Patrician synttäreille mekko. Itseasiassa... Ja lahja! Ja lahja! Woohoo! Moi! Moi! Meillä olisi hakusessa mekko Patun synttäreillä ja mun tupareihin. Eli yhteensä 4 mekkoa pitäisi löytää. Mutta eiköhän laiteta hihat heilumaan. Nyt löydettiin Patricialle 2 mekkoa. Ja arvatkaa mitä? Mulla ei mitään. Tyhjät on kädet. Katsokaa tätä ihanaa limuvalikoimaa. Täältä löytyy kaikkea myös sokerittomana. Ja tosiaan BK:ssa voit ottaa aina tähän samaan lasiin niin paljon kuin haluat juotavaa.
Matin tota... Kupperaterian, tää on ihan superhyvä. Mitä sä otit? Mä otin yllätys juustoaterian. No koko ero. No, mä jätän... Mitä sulla on vähän isompi nälkä? Mä jätän tilaa niille kaikille juustosnäkeille. Kiitos. Kiitos. Me tultiin etsiä mun synttäreille näitä jaakala-kuutioita. Niin, taikerista löytyy. Mä ollaan kylläkin normaalissa, mutta joo. Siis Jari on ilmeisesti mennyt rikkomaan sen miehen hiiren. Siis nyt ei puhuta siis elävästä hiirestä, vaan tietokonehiirestä. Nyt sillä on hirveä kiire mennä ostamaan sille hiiri, koska se mies ei pysty kuulemaan tekemään töitä. Mitä sä, onko ostanut sen päälle tai mitä siinä on käynyt? En osaa yhtään sanoa. Terja sanoi, että se mies on niin vanha-aikainen. Se laittaa rillit päähän, sit se laittaa ne tälleen. Sit se laittaa tälleen USB-hän hiireen ja alkaa tälleen. Saa nähdä, myydäänkö niin vanhoja hiiriä senään. Voi olla, tuolla on. Sen takia se varmaan oli sulle niin vihanen, kun sä rikoit antiikkia. Tässä on muuten ihan varmasti on. Onko siellä se piuha? Kaupan hallin hiiri. 10 €. Tässä olisi kohtaa... Tässä olisi tämmönen langaton. Tämä olisi makea. Mitäs kun sun... Kyllä tää USB-hiiri on tällä kertaa hyllyy. Nyt siirrytään 2000-luvulle. Ota mä testaan vielä, että... Mitä sanoi äsken, että se tuntuu, että se sekos normaalissa, että mitä hän tekee tuollaisella? Miksi sä ostit sen? En mä tiedä. Halo? No niin, tervetuloa ostosten esittelyn pariin. Ensimmäisenä outona ostoksena, mikä tarttui mukaan, on hyttysansa, joka laitetaan pistokkeella seinään ja sen jälkeen... En tiedä, mitä tapahtuu, mutta ilmeisesti ötökkä kuolee. Toinen, mitä ostin, niin oli tämmönen päähieroja. Sitten on tämä upea tietokoneen hiiri. Pari mukia. Siis sä oot ostanut kyllä ihan ihmeellisiä juttuja. No, ne on siis todella tarpeellisia. Joo. Varsinkin tämä. Mikä? Mä ostin pari mekkoa ja sitten lisää vähän noita jaapaloja. Olemme myös nyt Terjan luokse. Terja kävi äsken tässä pyykkituvassa ja sanoi, että ihan kun täältä olisi hävinnyt vaatteita. Siis mulla oli aina toi sama juttu, kun mä vein kuivumaan. Mutta en mä kyllä ihan itse luota noihin. Sen takia arvoisin, että on tuolla ylhäällä. Juhuu! Hello! Tässä on tää kivikautinen hiiri. Me luultiin, että me ei tänään enää syödä, mutta kyllä me näköjään syödään. Kyllä nälkä on kova. Mitä sä haluut? Pitäisikö ottaa uudestaan noita chili cheese bitesia? Ne on tosi hyviä. Joo. Otetaanpas niitä. Otetaanko nuggetteja? Joo. Kuka tuli? Mä telisin sullekin iltapalaa. Kiitos. Juustoaterian. Oi, häntä vaan heiluu. Heitettiin tuossa äsken kundelle niin hyvää läppää, että ne käski meidän olla hiljaa laittaa leffan päälle. Patrice, sulla on niin iso pää, että en mahu siihen. No niin, 17 minuuttia vieläkin. Iltapalaa. Hei, katsotaan Netflixistä joku leffa valmiiksi. Joo. Jee, 1 minuutti, niin meidän iltapala on tää. Tällä se on, kun asuu remppamiehen kanssa. Vitsi, se painaa paljon. Tuleeko siellä meidän iltapala? Ei se ollutkaan se. Joku rapisteli varmaan ostoskasseja. Me tilattiin Jesselle tuplajuustoateria ja sitten me otettiin meille nuggetteja. Mutta siis tottee meille ihan kauhean nälkä on, niin se musta pikkuhina postilta vähän. Näitä me ei olla vielä tänään syötykään. Nää chili cheese topsit on ihan parhaat, jos te ette oo testannut näitä, niin... Okay. Mikä sun lemparidippi on? Arvaa. Juusto. Mulla on tää sour cream. No ne täällä vielä kittikkuinen. Oliko hyvää? Tää talo on tämmönen hiiri. Ei saamari, taas se meni rikki. Heitti jotain vaan teetoon kanssa. Tultiin just kotiin, te, jotka olette kattoneet remppasarjaa, niin olette varmaan nähneetkin, että meillä on tänne laitettu lattiat jo. Meillä puuttuu vielä listat näistä, mutta tässä tuli mun mielestä ihan supermakee. Mä kuvaan teille vielä lisää remppasarjasta, on tulossa kyllä. Siirrettiin just telkkari tänne yläkertaan ja toi väliaikainen lipasto. Niin, niin katsotaan, mitä saadaan siihen tilalle sitten ja kans toi pöytä lähtee tuolta pois. Joo, hyvät yöt ja palataan aamulla asiaan. Remppamiehet tuli heti aamusta, siellä on hirveä meteli sisällä.
tykkäsin niin paljon siitä Sriratsa kanahampurilaisesta, että mä tilasin uudestaan sellaisen aamupalaksi. Ja Jesselle samanlainen. Sitten vielä Coca-Cola. Markus lähti joskus 6 aikaa jo töihin, niin se tulee vasta 5 aikaa. Ja hän ei nyt sit saanut tätä ihanaa herkkua. Tää on niin hyvä. Jos he tykkäätte ihan vähän tulisesta hampurilaisesta, niin tästä kaatetaan. Tää ei ole mitenkään silleen niin polttava, tää on silleen tosi sopiva. Ihan superhyvä. Ollut kyllä todella mieluiset 24 tuntia. Hei, muistutuksena vielä, että osallistukaa ihmeessä tuohon arvontaan. Elikkä me jaetaan 4 ateriaa. Saatte digikoodina sitten, kun valitaan voittajat, niin pääsette kanssa hakemaan omat aterianne. No joo, me nähdään sitten taas seuraava videon parissa. Moi moi!